Hyvää joulukuun 13. päivää. Tervetuloa Jollen Julkantarin pariin, jossa on luvassa 12. paras PlayStation 4 kautta Xbox One-peli. Ja tällä kertaa se on Crash Bandicoot 4 It's About Time. Ja tähän jakson itse asiassa voisi ottaa ihan yhtä hyvin sen Crash and sen trilogian. Mä itse päätin vaan ottaa tämän Crash 4, koska sitä mä oon tälläkin hetkellä vielä pelailemassa. Yritän päästä 106%, niin ajattelin, että sitten saatamme vähän niinku töitä tehty tässä sitten huvin lomassa, että yritetään sitten, vaikka en mä tiedä mitä me yritetään tässä jaksossa tehdä, mutta katsotaan, että jos me ehkä saadaan jotain vietyä itseni lähemmäksi kohti sitä 106%, niin turha pelata vanhoja pelejä, kun voi uutta peliä pelata. Niin mennään katsomaan, miten tasoloikka sujuu tässä haastavassa tasoloikassa. Ja muistutuksena, että peli saattaa sisältää jonkin sortin spoilereita. Hienot liikkeet, Crash. Mä ajattelin, että mennään pelaamaan tästä tää mun lempikenttä tästä pelistä, joka on Cortex Castle, ja tää on myöskin tämän pelin viimeinen kenttä, eli tätä sen Alternative Timeline, tätä Sing Doublein lasketa. Mutta tää on myöskin hyvä tämmönen demonstraatiokenttä, jossa tää esittää myöskin kaikki noi maskipoverapit tähän samaan syssyyn. Ja tää on vaan niin mahtava, että me saadaan vihdoinkin uusi Crash-peli. Että sitä on jo kyllä odotettu mukavan aikaa, että tosiaan mä itse olen suuri Crash-fani, niin on kyllä sellainen niinku kulttuuriteko melkein tekijöiltä, että on tämän saanut aikaiseksi. Ja tosiaan niinku, että itse tykkään tästä niinku tosi paljon, että on niinku, mä ehkä sanoisin, että tää on ehkä niinku jaetulla ykkössijalla mun lempi Crashin kanssa, ton Crash 3:n kanssa. Et en nyt ihan varma ole, että kumpi niistä se loppujen lopuksi parempi Crash on, mutta niin molemmissa Crashissa on mun mielestä ongelmia, että ehkä tämän Crash 4:n suuri ongelma on kaikki tämä kerättävä, mikä tässä pelissä on. Että sitä on mun mielestä pikkasen liikaa, voisi sanoa, että vähän niin kuin tekijät innostu vähän liikaa, että niin kuin osa niistä on niin ärsyttävissä paikoissakin vielä, että niinku niitä ei ole kovin kiva niinku etsiä. Että niinku mun mielestä tämän pelin suurin ongelma ja isoin miinus on tämä. Nimittäin kameraa pystyy liikuttamaan. Ja tätä ei pysty ihan hirveästi liikuttamaan, että ne tekijät olisi ihan hyvin voinut jättää koko kameratoiminnon pois tästä pelistä. Koska nyt tämä kameran liikuttaminen mahdollistaa sen, että pelin tekijät pystyy piilottamaan laatikoita sieltä, että sä et näe niitä normaalisti. Ja jotkut laatikot ja jotkut myöskin salaiset timantit, mitä tässä pelissä on, niin on oikeasti niin, että sun pitää mennä tiettyyn pisteeseen seisomaan, esimerkiksi jonkin tällaisen pisteeseen, ja sit siitä osata katsoa sinne tiettyyn suuntaan, että sä niin näet jonkun pienen kulman jostain laatikosta. Mä en nyt muista, oliko tässä kentässä semmoista esimerkkiä. Mä voin itse asiassa, kun tää kenttä saadaan tehty läpi, niin näyttää hyvän esimerkin, mikä on ärsyttävin piilotettu asia tästä koko pelistä. Et se on semmoinen niin kuin suoraan semmoinen haista paskapaikka. En mä tiedä, mitä tekijät on niin kuin oikeasti ajatellut, kun on ajatellut, että, niin kuin, että, se, on, niin kuin, että se olisi niin kuin hyvä idea. Ja siinä vähän menty ehkä pieleen, mutta niin muuten mun mielestä level designi tässä on mun mielestä tosi niin kuin kekseliästä ja hyvää. Ja musiikkikin ihan hyvä. Siinä on niin kuin, että ei nyt ihan ehkä mitään maailman muistettavimpia biisejä, mutta toisaalta niin en mä nyt tiedä, että onko niissä muussakaan Crashissa sen muistettavampia. Että että kuitenkin mun mielestä ihan niin kuin Crash-laatua tämä musiikki tässä on. Ja bonuskentissä semmoinen tosi pieni nipotuksen aihe, että niin kun mä tykkäsin Crash 3 tosi paljon siitä, että me nähtiin, kun me lennettiin sinne sinne bonusalueelle, että tässä se vaan niin kun leikkaantuu tolleen niin kun pois. Oho, mä olisin pitänyt tuossa toi hidastus pois päältä. Niin tässä se just niin kun leikkaantuu, niin kun just niin tosta tommonen häivytys, kun mitä Crash 3 me nähtiin, kun me niinku lennettiin siellä, ja siitä niinku näki, että missä yhteydessä se bonusalue on tuohon nyt mä en ajatellut ollenkaan, mitä mä teen, niin siinä just niinku näki sen yhteyden tähän kenttään, että kuinka kaukana se alue esimerkiksi on siitä pääalueesta. Mutta sinällään ehkä nyt jälkeenpäin, niin
ehkä ihan hyvä, että se tulee nopeasti sen häivyttää, koska tässä pelissä on myöskin ehkä crasheista vaikeimmat nämä bonusalueet, niin kuin nyt ollaan jo nähty, niin kuolemiin tulee niissä bonusalueissakin sen verran, että sitten jos siinä pitää aina katsoa sellainen pitkä siirtymävaihe, niin ehkä sekin sitten helposti ärsyttää. No vitsi, mä oon niin tyhmä, nyt mun pitää keskittyä tähän. Noin, nyt päästin tänne. Ai, okei, hetkinen, joo, tää oli tää mielenkiintoinen juttu, koska mun pitää niinku tonne ja sitten, no, okei, ihan sama, jätetään toi bonusalue tekemättä, ei ole nyt tarkoitus jäädä jumiin johonkin yhteen. Mä muistan, että tääkin oli tosi haastava kohta, koska niinku tässä pitää ikään kuin tehdä tolleen, mut paremmalla ajatuksella. Ja mä muistan, että tää kenttä, kun tän suoritti läpi, koska sitten tässä on semmonen tosi haastava Unsanely Perfect Relic, mikä tarkoittaa sitä, että sun pitää kuolematta, sä et sä kertaan kuolla pelissä kentässä, paitsi noissa bonusoloissa niissä voi kuolla, koska ne ei niinku lasketa kuolemiksi. Mutta niin oli sit pakko, kun tän kentän veti eka kertaa läpi, niin oli pakko sit suoraan vetää se Unsanely Perfect Relic siihen putkeen, kun tiesi miten kenttä toimii, tiesi kaikki ne niinku salat, koska mä tiesin, että sit kun mä tuun niinku jälkeenpäin tekemään näitä kenttiä, niin mä en enää niinku osais tehdä, ja sit mä niinku kuolisin pahasti sitten näihin, tai pitäis niinku ihan kuin aloittaa kentän opiskelu uudestaan sitä Unsanely-relikkiä varten. Niin olen iloinen, että nyt mä oon niinku hoitanut tästä sitten sen, niin helpottaa vähän se mun 106% yrittävä. Tai se, kun yritän sitä saada, niin helpottaa sitä työtä vähän se, ettei tarvitse sitä näistä kahdesta tästä ja sitten siitä alternative timelineista, siitä en muista mikä sen nimi oli, mikä me siinä alussakin jo katsottiin, niin ei tarvii niitä huolehtia. En tiedä miksi se sitten tuplattui tossa, mutta onneksi ei kuoltu kuitenkaan. Pitää miettiä taas tuo ajoitus vähän ehkä liian myöhään, vähän ehkä joo liian myöhään. Yllättävän muuten se tappoi meidän, vaikka meillä oli se niin kuin aku tossa meillä päällä, koska olisin olettanut, että se olisi ottanut vain niin sen pois, mutta ei se tappoi meidät suoraan, että se niin kuin tulkittiin vähän niin kuin rotkona tuohon niin osuminen, mikä on hyvin, hyvin, hyvin mielenkiintoista. Mutta joo, en mä tiedä, onko tässä sitten jotain sanottavaa, siitä puhuttiin, että miten tämä on niin kuin jaetulla ykkösellä Crash 3:n kanssa tämä peli. Oho, se on nyt oli tosi tyhmästi tehty. Mä en tiedä, miksi mä oon saanut painaa gravitaationappulaa. Mutta joo, propsit kyllä tekijöille siitä, että ne on oikeasti uskaltanut tehdä niin oikeasti vaikean Crash-pelin. Ja sitä on kyllä varmaan sekin on niin kuin aika akkurat, kun sanoo, että on myöskin niin kuin vaikein Crash-peli, mitä ikinä on tehty. Ettei nykypäivän näillä niin kuin helpotuksilla olla menty siihen suuntaan, että tehdään nyt semmoinen, niin kuin, että mahdollisimman monta fania saadaan nyt pelaamaan tätä Crashia, niin kuin uusia faneja myöskin houkuteltua mukaan, että tehdään semmoinen helppo Crash-peli, niin ja ne on oikeasti saanut niin kuin vaikean Crashin tehtyä. Tähän tämmöinen pro-tippi, että pään päällä pystyy seisomaan, niin saa pääsee helposti. Oho. Mä en huomannut, että se toi. Okei, mä en tiedä, toi nyt oli melkein tuuri, että me selvittiin tuosta elossa. Mut joo, Cortex Castle kyllä, niin kuin, että vaikka tää on niin vaikea kenttä, niin tää on mun mielestä erittäin hyvä kenttä. Tää on niin kuin, tosi siistiä tää, niin kuin, tää, että miten tää niin kuin, sekoittaa näitä maskeja. Ja, niin kuin, kaikki maskit niin kuin, tulee käyttöön tässä kentässä. Tää on niin hyvin suunniteltu, tää on vaikea, mutta tää on tosi siistiä level design ja tosi kiinnostavaa. Ja, niin kuin, tosi tyydyttävää myöskin, että tämä on niin kuin tosi hyvällä tavalla vaikeaa. Tämä ei ole niin kuin ollenkaan niin kuin turhauttavalla tavalla vaikeaa. No, mennään sinne ja sitten tuosta muutetaan lennosta hidastukseen ja lennosta antigravitaatioon, lennosta tuohon vaihdetaan ja sitten taas lennosta tuohon ja sitten mennään sinne, yllätti just sopivasti, mahtavaa. Muhahaha, kyllä. Olet sinä Cortex niin hauskaa. Ja tarinastakin itse asiassa sen verran, tai niin kuin yksi miinus sanotaan niin kuin tarinankin liittyen, että tämän pelin kutskenet ja tarina muutenkin on mun mielestä ehkä tämän pelin se huonoin osa-alue. Että mä en tykkää ollenkaan mitä ne teki Cortexille tässä, että Cortex nyt on niin kuin, että sit on jatkossa tullut enemmän semmoinen comic relief-hahmo, ja tässä se viedään niin kuin mun mielestä jo liian comic reliefiksi.
Ja, niin kuin, ja mun mielestä myöskään niin kuin, myöskin huonolla tavalla, että se Cortex ei ole edes hauska tässä. Että niin kuin, tää peli, tässä ei ole mun mielestä yhtä niin kuin, hauskaa huumoria. Että et, niin kuin, et, hyvä esimerkki huonosta huumorista, mitä tää peli viljelee, niin on tota toi, että niin kuin, että tämä peli oikeasti tekee semmoisen vitsin yhdessä kohdassa, että Cortex rapsuttaa omaa persettänsä. Ja se on niinku se niinku punchline siinä vitsissä. Ja niinku, mä en vaan niinku voi ymmärtää, että kenen mielestä se on niinku ollut niinku hyvä idea ja niinku ylipäänsä hauska. Ja mun mielestä tämän huumori on tosi lapsellista. Ja mä en niinku kertakas mitenkään hymähdänyt tämän pelin huumorille. Mutta toisaalta en mä nyt krässiä tule pelaamaan niinku tarinan takia. Niin tota, se ei sinällään niin kuin mun tämän pelin nauttimista niin kuin ollenkaan tota, niin kuin, vaikeuta tai haittaa. Mun, niin kuin, että kun ne tarina, jos tarina tehdään, niin tekisi sitten kunnolla. Ja tekisi, niin kuin, että, tekisi semmos niin kuin Twin Sanity-tarinahuumori. Mun mielestä Twin Sanity teki sen laadukkaasti, mutta tota, tämä peli ei sitä tee. Ja sit, jos, mut sit mitä, minkä tämä tarina tekee hyvin, niin on se, että miten tämä niinku, ikään kuin jatkaa Crashin tarinaa ja syventää Crashin lorea, josta voi sanoa, että tässä on semmosia flashback-teippejä, jotka on semmosia vähän niinku bonuskenttiä, jotka on melkein niinku omia semmosia putsle-kenttiänsä. Niin tota, että miten se niinku ikään kuin selittää Crash ykkösen tapahtumia ja niinku sä ette niinku ikään kuin tuota, niinku, koska ne flashback-teipi niinku sijoittuu siihen aikaan, kun Cortex vasta niinku, mä nyt ymmärrän, missä kuvaan tohon kohtaan koko ajan. Sijoittui siihen aikaan, kun, niinku, kun Cortex testaili Crashilla. Ja niinku, että ne tota, haasteet just on niinku semmosia niinku joku Crashin testihaasteet, että Cortex niinku tota, just testaa niinku Crash, että onko tämä nyt hyvä eksperimointi. Ja sitten muutenkin tämän pelin lopussa sitten niinku selitetään se, että minkä takia Crash pääsi vapaaksi siinä Crash 1 siitä, että Cortexin, en mä nyt tiedä, oliko se aivopesulaite vai mikä se oli. Ja niin kuin, että miten se, että se niin kuin johtui ikään kuin, että miten tulevaisuuden Crash ja Cortex tuli niin kuin pilaamaan sitten tämän sen ajan Cortexin tota meiningit. Nyt tota keskitytään tähän nyt ihan fiiliksellä, että päästä kohta läpi. Tota, mennään nyt tosta niin kuin vaikka noin, hyvä. Sitten tota meillä on toi kyky, niin mennään sinne. Sitten vaihdetaan tosta noin ja sitten mennään sinne. Yes, siinä oli Cortex Castle päästynyt läpi pelin ehkäpä vaikein kenttä, jota myöskin sanon sitten paras kenttä, mitä mä oon pelannut. Harmi nyt tota, mä oon tossa nähnyt noin mun kuolemia, mutta kyllä niin nyt yli 3 tuli, mutta mä oon aikaisemmin saanut sen alle 3 kuolemaa, niin se näytti sen, että mä oisin sen timantin tuossa saanut. Mut mennään, seuraavaksi mä kyllä nähdään tähän osan loppuun vielä sen kaikista bullshiteimmän tota, paikan, mitä mä oon tähän mennessä kokenut. Olemme nyt tällaisessa kentässä kuin Run It By You, ja tota, täällä toi Hidden Game, niin me ollaan nyt tällaisessa paikassa, niin jos katsotaan tuolla edessä olevaa tynnyriä, ja sen takana siellä pilkottaa tuollainen huutomerkkiboksi, että se pitää niinku tässä kohdassa tajuta, koska sitten kun menen tänne eteenpäin, niin tää on niinku, että tässä niinku, että ei niinku ollenkaan tajuta, tässä niinku lähtee tuonne eteenpäin, ja niinku kameraa liikuttamalla ei ollenkaan näy, että täällä mitä huutomerkkijuttua on, niin täällä sitten pitää mennä sitä tota painamaan noin, mutta mitä se sitten teki? Me ei olla nähty tässä kentässä mitään sellaisia läpinäkyviä bokseja vielä, mitä olisi voinut auttaa. Jos me tuossa mennään eteenpäin, niin meidän on takaisinpäin päästä, että se voi olla tuolla edelläpäin, ja sitten se voi myöskin olla takanapäin. Mutta tuota, missä se sitten on? Jos me niinku tästä katsotaan ympärille, niin emme näe yhtään mitään. Mutta sitten jos me mennään seisomaan tähän ihan kulmaan, ja sitten katsotaan tänne, niin oho, siellä kulmassa pilkottaa sitten tuollaisia laatikoita, mitkä on niitä läpinäkyviä laatikoita, mitä se huutomerkkilaatikko tuolla aktivoituu. Ja sitten kun me sinne hypätään näin, niin siellä on Hidden Game. Siis herranjesta, siis niinku, tää on niin hyvä esimerkki siitä, että kuinka niinku, ärsyttävää tää kamera on, että niinku, et pilottaisi vaan asioita niinku, näkyville. Et sen aikaisemmat krassit on tehnyt paljon paremmin, että niinku, että just niinku, et se haaste ei ole tullut siinä, että niitä niinku löytää, että niinku niitä näkee, vaan se, että ne niinku saa kerättyä. Että ne on niinku enemmän sellaisia vähän niinku putsleja, että niinku saa nyt niinku, että tiedät vaikka, että miten hyppäät vihollisesta, että sä saa niinku laatikot kerättyä. Mutta tässä on niinku oikeasti tuollaista niinku melkein kuin trial and error, että sun pitää mennä, että sun pitää niinku jatkuvasti, kun sä haluat kerätä tässä pelissä asioita, niin sä niinku meet, sun pitää niinku nuota joka nurkka jatkuvasti kamera niinku kääntylle puolelta toiselle, että et sä vaan niinku missaa mitään. Ja se on mun mielestä hyvin ärsyttävää tässä pelissä. Ja tota, mä itse pelaankin tosiaan niin, että tuota, että niinku
niin kuin, että tota, mä ekan kerran, kun mä kentän vedän läpi, niin mä tutkin niin perusteellisesti kentän, kun mä vaan pystyn. Sitten jos sieltä jotain, jos mä jotain missaan, niin sitten mä vaan heti katson netistä, että tota, niin kuin, että noi salaisuudet on niin kuin sen verran tyhmiä, että niin kuin voin sanoa, että niin kuin, että peli ei ansaitse sitä, että mä käyttäisin aikaa tämän niin kuin nuohoamisen, kenttien nuohoamisen miljoona kertaa, ja mä löydän sen kuin yhden laatikon tai yhden hidden gemin, että niin kuin, vähän niin kuin ärsyttää, mutta kuitenkin, kuitenkin tähän mennessä mä kuitenkin nautin tästä pelistä edelleen hyvin paljon, ja mä niin kuin jaksan kerätä niitä asioita, vaikka se niin kuin vähän välillä turhauttavaa onkin, mutta tuota, mut niin on turhauttavia asioita aikaisemmissakin crasheissa. Mut joo, ehkä tässä oli tämän päivän luukku. Tosiaan mä oon tällä hetkellä tätä pelaamassa läpi 106%, että kaikki noita time trialeitakin yritän saada tota platina-aikaa, mikä on tota sekin aika haastavaa, mitä tota tossa Anshane trilogiassa riitti ihan se, että sai kulta-ajat, niin tää pelistä vaatii sen, että sun pitää saada tota toi platina-ajat, mikä on tekemistä taas vähän haasteellisempaa. Mut se on ollut ihan hauskaa tota speedrunata näitä kenttiä. Ja vinkkinä, saatte itse nähdä näitä mun speedrun suorituksia, kun saan ne platina trofit tai platina reliikit, mitä tässä Crashissa on, niin mä oon tuonne mun Twitterin postaillut videota niistä mun reliikkiajosta, ja mun Twitter-linkki löytyy tämän videon descriptionista. Ja tota, jos katsotaan tätä jälkeenpäin, niin tota, tällä hetkellä tosiaan on joulukuu 2020, niin jos Twitteriä scrollatte sinne paikkeelle, missä on joulukuun 2020 postaukset, niin sieltä sitä alkaa varmaan sitten löytymään niitä mun speedrun-videoita, jos kiinnostaa. Mutta joo, kiitos oikein paljon, kun katsotte tämän päivän luukun joulukalenteri. Ja tulkaa mukaan huomenna, kun mennään taas uuden ja paremman pelin pariin, mikä kyllä mun sydäntä vähän sattuu, että ei Crashia parempaa voi olla, koska tää on tosiaan yksi mun nostalgisimmista pelisärjöstä, että mun peliura melkeinpä voisi sanoa, että alkoi Crashin parista, että tuota, että niin kun mun serkun pleikkari ykkösellä alkoi mun peliura. Ja sitten tota, serkku mut esitteli Crashille, ja sitten siitä lähtien sitten Crash-fani olen ollut. Ja tuota, sillä on aina spesiaalipaikka mun sydämessä, niin tää on niinku sellainen oikein mahtava hetki, että niinku saadaan uusi Crashi, kokonaan uusi ja niinku hyvä Crashi. Ja tota, laadukas se, ja niinku sitä vanhaa tasolla tyyliä oleva Crashi, eikä mitään Mindover-mutanttia sun muuta. Niin tota, tällä pelillä ja myöskin Crash-sarjalla on aina special place in my heart. Mutta tulkaa mukaan huomenna, kun mennään uuden pelin pariin, ja nähdään huomenna, katsotaan, mua kiinnostaa itse, kun mä en pitkään katsonut mun prosenttia, että joka 79% ollaan tähän mennessä päästy läpi, ja 106% here I come. Mutta me nähdään huomenna, tulkaa mukaan silloin, ja huomiseen se on moi moi!